Ja tämmöseltä näyttää nyt 31. päivä maaliskuuta. Alkaa olemaankin lumeet vähissä. Ja jää aika heikkoa. Jää on heikkoa. Heikko laatusta. Ja Aksu tekis meille kovin syödä lunta. Tässä on sit semmonen kohta, ettei enää kestä yhtään astua. Tämä on riskaapelia. Riskaapelia on. Rutisoo. Kyllä se sut kestää. Kestää. Just. Silmiisi. On se komeen näköistä. Raikasta ja ravitsevaa aamua. On se hyvä, että tuli tuonne edes 1 aste pakkasta, niin jääty toi kura. Syy puhtaana. Kyllähän se kevät on mukavaa aikaa, kun ei vaan sataisi. Hirveesti. Onko kevät mukavaa aikaa, onko? Tuossa viikolla löysin jo ekat sinivuokot. Oli se aika aikaista. Sulla on nyt paljon näitä hajuja joka päivä. Niin ne vähän järjestää. Siinä on ne pikkainen lahti. Se menee. Rapsakasti. Kyllä risusavuotta on nyt tänä vuonna ollut ne myrskyn jälkeen. Tässä rupeaa paljastumaan. Joku tikka hakkaa niin perheessä. Kaarna lentää vaan. Tulee tämmönen vanha rata, niin ei ollut 2 vuoteen enää käytössä. Niin se vaan todettiin, ettei kannata ajella junilla.
tuonne tehtaalle. Siinä ne saa rauhassa hapantua.